vähän omasta työstäni ja mä yritän nyt pikkasen avata, että hei, että mitä tämä oikein tämä CPTI, eli nämä kognitiivisen käyttäytymisterapian menetelmät unettomuuden hoidossa on, ja miten ne eroaa unenhuollosta ja yleisistä ohjeista, mitä unettomat on jo aika paljon lukenut ja joskus tuntuu, että hei, mitä aina luetaan lehdistä ja mitä luennoilla kuullaan. Eli nämä menetelmät kuitenkin perustuu, että Suomessa on tämmöinen käypähoito, jonka hoitosuositukset on niin vahvaan näyttöön perustuvaa. Eli siellä on paljon tutkimuksia ja sitten vielä suomalaisten asiantuntijoiden arvioimaa hoitoa, että sopiiko se tänne Suomeen myös. Ja he on tullut semmoiseen tulokseen, eli tämä CPTI:n menetelmät on ensisijainen hoito pitkäaikaiseen unettomuuteen. Mutta myös lyhytaikaiseen unettomuuteen nämä menetelmät sopii, koska jos siihen lyhytaikaiseen unettomuuteen, joka aina sanotaan, että se olisi niin kuin alle kuukauden, niin ei puututa, niin se hyvinkin voi olla, että siitä tulee pitkäaikainen ja siellä pitkäaikaisessa alkaakin tulee tämmöisiä unettomuutta ylläpitäviä asioita. Ja tiedetään, että näistä CPTI-menetelmistä on lukuisia tutkimuksia ja voidaan osoittaa ihan selkeästi, että noin 2/3 hyötyy näistä menetelmistä. Ja tämä hoitomuoto on strukturoitu ja se toteutus kestää 8-12 viikkoa. Ja se on ihan sen takia, että siitä muutoksesta oikeasti tulisi pysyvää. Ja myös se, että jos nämä keinot ei auta, 1/3 nämä keinothan ei valitettavasti auta, niin silloin lääkärin pitäisi valita joku muu hoitokeino. Se muu hoitokeino voi olla tukilääke, se voi olla pitkää psykoterapiaa, se voi olla psykofyysistä fysioterapiaa, se voi olla traumaterapiaa ja siinä mukana sitten monesti vielä jotain vertaistukea. Eli missään nimessä ei ole tarkoitus, että asiakasta unetonta pitäisi jättää yksin, jos hän sitten valitettavasti kuuluu siihen 1/3 ryhmään, johon nämä keinot ei niin hyvin tepsi. Ja sen takia oikeastaan niin meille hoitohenkilökunnalle on tosi tärkeää, että me kirjataan, miten sen asiakkaan tämä hoito on edennyt, kuinka se asiakas on pystynyt näitä menetelmiä toteuttamaan, onko hän pystynyt tekemään niitä säännöllisesti ja mikä se menetelmien vaste on ollut. Ja tätä hoitoa voi verrata vaikka tämmöiseen niin lääkekuuriin, joka tietysti suositellaan käyttämään lääkärin määräyksen mukaisesti. Ja sitten voi olla, että jos sen kuurin jättää kesken, niin sitten se vaiva ei parane. Ja silloin, kun se meidän unettomuus on pitkittynyt, niin me monesti joudutaan tekemään sitä muutosta siihen meidän omaan käyttäytymiseen, ajatteluun. Meidän pitää oppia sietämään ja antamaan tilaa ja rauhoittamaan niitä tunnereaktioita, mitä tämä unettomuus meissä aiheuttaa, koska ne on juuri niitä, jotka ylläpitää sitä unettomuutta. Ja silloin, kun se asiakas tulee sinne vastaanotolle, niin hän on monesti väsynyt, aivosumussa ja välillä aika kiukkunenkin. Ja monesti se uneton myös ajattelee, että hei, tämmöinen on ihan turhaa, että ei näistä keinoista voi olla apua. Onhan niitä jo kokeiltu. Ja se on ihan totta, että unettomat tietävät niin kuin tosi paljon siitä unettomuuden hoidosta. Ja se, että uneton on vihainen, niin se on ihan ok. Eli CPTI-terapeutti kyllä ymmärtää sen,
Ja oikeastaan monesti hoito alkaakin sillä, että tämä avuttomuus ja toivottomuus tulee niinku kuulluksi. Ja sen jälkeen yhdessä vähän etsitään sitä toivoa ja lähdetään sitä kautta sinne muutoksen tielle. Ja sitten me aletaan havainnoida asiakkaan kanssa niitä toimintamalleja, mitä silloin tapahtuu, kun sen asiakkaan uni karkaa. Minkälaisia ajatuksia hänellä on silloin, ehkä minkälaisia tunteita hän silloin kokee, mitä hän silloin tekee. Ja se tekeminen voi olla vaikka ihan sitä, että hän makaa paikallaan sängyssä. Ja usein sitten siinä vastaanotolla ehkä aletaan havainnoillistamaan semmoista niin sanottua kognitiivista kehää. Et siinä juuri yritetään kaikki näet ajatus, tunne, toiminta, katsoa, että onko se aina jollain tavalla samanlaista ja tuleeko tästä tämmöinen kehä, joka ylläpitäisi sitä unettomuutta. Sitten hoidossa myös annetaan oikeaa tietoa siitä unen fysiologiasta, koska sen ymmärtäminen auttaa sit monesti näiden menetelmien toteuttamista, kun ymmärtää, että hei, mihin näillä oikeasti tähdätään. Esimerkki voisi olla vaikka tämmöinen niin unirytmin säännöllisyyden tärkeyden ymmärtäminen, koska se omalla tavallaan, kun se unirytmi on säännöllinen, niin silloin se tukee sitä meidän suprakiasmaattista tumaketta, eli sitä elimistön keskuskelloa. Ja silloin esimerkiksi kaikki ne välittäjäaineet, jotka tukee sitä nukkumista, niin erittyisi oikeaan aikaan. Toki myös samalla lailla, että on välittäjäaineet, jotka tukee sitä vireystilaa. Niin silloin kun meillä on se oma säännöllinen rytmi, niin me voidaan kaikkein parhaiten. Sitten me käydään näitä unenhuollollisia menetelmiä läpi, koska ne tukee sitä normaalia nukkumista. Ja tämä on monesti se, että mitä me luetaan sit niistä lehdistä ja luennolla, mutta tietysti itsekin, kun monesti annan niitä haastatteluja tai on ollut luennoimassa, niin tietysti siinä pitää ottaa se iso niin yleisö huomioon, että kun siellä on niitä, jotka on niin lyhytaikaisesti unettomia ja niitä, jotka on pitkäaikaisesti, ja monesti ne keinot, että ne ei tee kenellekään pahaa, mutta jos me mennään tämmöiseen yksilölliseen CPTI-menetelmiin, niin sitten se aina räätälöidään juuri sille asiakkaalle ja yritetään, että kaikki keinot ei käy kaikille. Sitten käydään läpi monesti näitä rentoutumismenetelmiä. Ja silloin, kun siinä on ammattilainen mukana, niin hän oikeasti auttaa sitä asiakasta löytämään itselleen sopivammat menetelmät. Että on tämmöisiä yleisiä rentoutumisharjoituksia ja ne toimii suurelle osalle. Mutta sitten joskus saattaa olla, että se ammattilainen vaikka katsoo sen asiakkaan kehonkieltä. Saattaa olla, että kun tehdään yhdessä jotain harjoitusta, niin huomataan, että se asiakkaan hengitys on vaikka jotenkin hyvin pinnallista. Tai sitten saattaa olla, että asiakas ei halua sulkea silmiä tai hänestä tuntuu se silmien sulkeminen epämiellyttävältä. Niin sitten tällaisten vihjeiden avulla se ammattilainen voi sitten auttaa löytämään ne menetelmät, jotka sitten parhaiten auttaisi rentoutumaan. Ja se, että kaikissa näissä keinoissa, niin kuin näissä rentoutumismenetelmissäkin tiedetään, että rentoutumista voidaan opetella, mutta se vaatii toistoja ja se vaatii usein sitä pitkäaikaista harjoittelua. Ja sitten kun se sopiva
tekniikka yritetään löytää asiakkaalle ja joskus ihan niin kuin terapeutti saattaa asiakkaalle tehdä jonkun tämmöisen oman rentoutumisharjoitteen, vaikka sille, että se nauhoitetaan asiakkaan kännykkään. Sitten me puhutaan näistä behavioraalisista menetelmistä, joka oli myös yksi sanahirviö, mutta se oikeastaan tarkoittaa kaikkea sitä meidän toimintaa, tekemistä, mikä saattaa ylläpitää sitä unettomuutta. Ja yleisimmät asiat, missä tehdään muutossa, niin on tämä vuoteessaoloajan vähentäminen ja karsitaan ylimääräinen valve pois sängystä. Tietysti jos siellä on muutettavaa, eli sitä eka joudutaan tutkimaan tämmöisen univalvepäiväkirjan avulla. Ja nämä on myös niitä keinoja, jotka aiheuttaa asiakkailla turhautumista, pelkoa, ehkä ärtymystäkin. Mutta muistutuksena ehkä tähän on, että nämä keinot on tämmöinen hoitokuuri, ja muutos syntyy usealle silloin 8-12 viikossa, eikä se tarkoita, että hei, näitä menetelmiä tehtäisiin loppuelämän ajan. Ja on sekin totta, että noin puolet saa juuri näistä behavioraalisista menetelmistä haittavaikutuksia ensimmäisten viikkojen aikana, ennen kuin se muutos lähtee hyvin liikkeelle. Mutta niin tämän ymmärtämiseen ja menetelmän rankkuuden vuoksi, niin siinä usein tarvitaan sitä CPTI-terapeuttia tukemassa. Ja nämä behavioraaliset menetelmät on sellaisia, että niitä toteutetaan koko sen hoidon aikana. Eli siellä lasketaan tämmöistä unen tehokkuutta aina 5-7 yön välein. Ja sen perusteella koko ajan pikkusen titrataan sitä vuoteessaoloaikaa. Koko ajan tarvittaessa tehdään semmoista pientä hienosäätöä. Ja se, että tiedetään vaan, että se hoidon tuloksellisuus, niin se on monesti, että se on se pari viikkoa, kun se on siinä on monesti tiukkaa ja voi olla eka viikko, että tuntuu, että tämä on ihan pähkähullu, mä en edes saa levätä. Ja koko ajan pitää nousta tuolta sängystä ylös tai se vuoteessaoloaika on niin lyhkäinen. Mutta täytyy taas muistuttaa, että ei siellä sitä keskimääräistä nukkumisaikaa vähennetä, vaan siellä vähennetään sitä vuoteessaoloaikaa. Ja tämäkin on yksi asia, että koska nämä on rankkoja, nämä vaatii sitä unen tehokkuuden laskemista, se vaatii ehkä sitä apua, että miten sitä nyt kannattaa rajata, onko se illasta, onko se aamusta, niin silloin se ammattilainen pystyy siinä tukemaan. Ja sitten vähän puhutaan näistä kognitiivisista keinoista. Eli siinä käydään läpi unettoman potilaan ajatuksia ja oikeastaan tämä lähtee semmoiseen tietoon, että meillä ihmisellä on tosi paljon ajatuksia. Joku on sanonut, että meillä on semmoinen 60-70 000 ajatusta vuorokaudessa, että siellä meidän pään sisällä oikeasti aikamoinen suhina käy. Mutta sitten, että sieltä meidän ajattelusta olisi 10% ihan faktaa ja 90% olisi mukana jotain meidän omaa tulkintaa. Ja silloin, jos tämä tulkinta jotenkin huonontaa sitä meidän omaa olotilaa tai vaikka ylläpitää sitä unettomuutta, niin silloin se on se, mitä pitäisi lähteä muokkaamaan. Ja hoidossa etsitään asiakkaan kanssa yhdessä niitä ajatusmalleja, jotka saattaa ylläpitää sitä unettomuutta.
Tyypillisiä ajatusmalleja on avuttomuus nukkumisen suhteen, huoli päiväaikaisista seurauksesta, ajatus, että hei, mun pitää nukkua joka tunti 8 tuntia, tai vaikka, että hei, vain unilääke on ratkaisu unettomuuteen. Ja nämä ajatukset monesti asiakkaasta tuntuu ihan tosilta, ja niihin löytyy kokemustakin, että näin on. Mutta täytyisi aina muistaa se, että kuitenkin se, että jos joskus on ollut näin, niin se ei tarkoita, että aina pitäisi olla samalla lailla. Ja ajatukselle voi, aika monelle ajatukselle, 90% ajatuksella voi olla myös tämmöinen vaihtoehtoinen ajatus. Ja näillä käynneillä sitten opetellaan menetelmiä, että miten tämmöinen vaihtoehtoinen ajatus luodaan. Ja käynneillä voidaan opetella myös tämmöistä metakognitiivista havainnoijan rooliin menemistä niin, että me opitaan vaan havainnoimaan niitä ajatuksia ja tunteita ilman, että me aina lähettäisiin jotenkin toimimaan niiden mukaan tai reagoitaisiin niihin kauhean voimakkaasti. Ja koska se unettomuus on lähes aina 24/7 ongelma, eli se ei ole vaan se niin kuin yöllinen ongelma, vaan se heijastuu sieltä päivästä, niin käynneillä tutkitaan sitä omaa tapaa käsitellä huolia ja ongelmia, opetellaan löytämään tämmöisiä ajatusvääristymiä, opetellaan havainnoimaan omaa sisäistä puhetta. Esimerkiksi, että tiedetään, että unettomilla se on aika monesti, saattaa olla aika kovaa ja kritiikkiä sisältävää. Opetellaan käsittelemään niitä huolia rakentavasti, rajattuun aikaan. Ja sitten sen ammattilaisen niin tehtävä on myös auttaa joskus tarkentavilla kysymyksillä tarkastelemaan sitä huolta ongelmaa. Niin, että siihen huoleen ongelmaan saisi erilaisen näkökulman. Sitten, jos siellä on sitä kovaa sisäistä puhetta, niin silloin opetellaan myös olemaan myötätuntoisempia itseään kohtaan. Joskus, kun me käsitellään näitä ajatuksia, niin sieltä saattaa tulla esille asiakkaan joku voimakas ydinuskomus. Tämmöinen tyypillinen unettoman ydinuskomus on esimerkiksi vaativuus. Ja silloin käydään ehkä läpi niitä menetelmiä, että miten me saataisiin sitä vaativuutta laskettua. Ja tämäkään ei ole helppoa. Mitkään näistä menetelmistä ei ole kauhean helppoja ja sen takia siinä se ammattilainen monesti on hyvä olla apuna. Että tämmöinen niin ydinuskomus, niin se on iskostunut meihin jo 7 ikävuoteen mennessä. Ja me ollaan eletty sen kanssa tosi pitkään ja me ollaan noudatettu sitä ydinuskomusta ja monesti se on myös palvellut meitä. Mutta sitten jossain vaiheessa se on muodostunut haitalliseksi. Ja sitten kun me ollaan niin kauan sen kanssa eletty, niin voi olla niin tosi vaikea lähteä sitä muuttamaan. Ja sitten niihin meidän ajatuksiin, ne voi olla niihin unettomuuteen, ne voi olla huoliajatuksia, ne voi olla niitä ydinuskomusajatuksia, niin niihin liittyy usein tunteita ja sanotaan, että kaikki semmoiset tunteet, jotka sisältää jollain tavalla pelkoa, aktivoi meidän sympaattista hermostoa. Ja koska niin usein se unettomuus on kestänyt tosi kauan,
niin silloin voi olla myös semmoinen, että ei tunnista, että ei mulla mitään pelkoa, että mua enemmän niin ärsyttää, kun mä en saa nukuttua. Mutta silloin se voi olla, että se ärtymys on tämmöinen sekundaaritunne, jossa kuitenkin on sitä pelkoa siellä sisällä ja sitä kautta se aktivoi sitä sympaattista hermostoa. Eli tämmöisiä asioita käsitellään. Silloin hoidossa opetellaan tunnesäätelyä ja monesti niitä menetelmiä on tunteiden nimeäminen, havainnointi. Voi olla, että jos siellä on sitä voimakasta pelkoa, niin tämän pelon tunteen provosointi ja rauhoittaminen ja vaikka sanotaan, että pelkkä tunteiden nimeäminen on aika usein suomalaisille vaikeaa. Sitten kun se oli myös päivän ongelma, monista käyneillä käsitellään stressiä, koska ne päivän tapahtumat heijastuvat yöhön sekä yön tapahtumat helposti heijastuvat päivään. Näin. Eli aika paljon kaiken näköistä siellä tehdään. Mutta ehkä tämmöinen summa summarum, eli silloin, jos on pitkäaikainen unettomuus tai on jo niin lyhytaikainen unettomuus, mutta sitä on lähestulkoon joka yö tai ainakin yli 3 yönä viikossa, niin silloin kyllä kannattaisi lähteä sitä hoitamaan, koska se vaste oli iso, eli 2/3 hyötyy. Ja sekin, että jos sitten on pitkäaikainen unettomuus ja ei hyödy tästä, mutta on sen oikeasti niin käynyt ne menetelmät läpi, niin sekin on tärkeä tieto sille lääkärille, joka sitten seuraavaksi miettii, että hei, tämä ei nyt toiminut, miten tästä eteenpäin. Ja sitten se, että tämä hoito, valitettavasti tämä on aika rankkaa. Tämä edellyttää säännöllistä harjoitusten tekemistä. Pelkkä tiedostaminen ei riitä, jotain muutosta on tehtävä ja aika monesti siihen tekemiseen, niihin ajatteluihin, tunteiden rauhoittamiseen, koko palettiin me joudutaan tekemään muutosta. Ja se, että mistä sitä hoitoa sitten saa, eli julkinenhan tarjoaa, että on esimerkiksi tämä HUSin nettiterapia, johon tarvitaan lääkärin lähete, mutta sen periaatteessa, vaikka se käydään niin terveyskeskuslääkärin kautta, niin se pitäisi olla saatavilla kaikille tarvitseville, mutta ongelma on se, että nämä menetelmät on aika rankkoja ja kun siinä joutuu niin paljon siihen itsenäiseen työskentelyyn, niin omat voimavarat tai motivaatio ei aina meinaa riittää. Mutta Suomessa on kyllä vähän eri tavalla eri paikassa, niin julkisella puolella jo näitä CPTI-terapeutteja. Olin tämmöisillä unilääketieteen päivillä ja siellä julkisissakin niin oli, että koko ajan näitä terapeutteja kuitenkin lisätään. Ja sinne tarvii lääkärin lähete sitten. Sitten on näitä kolmas sektori, esimerkiksi Uniliitto, niin silloin on tosi hyvää CPTI-ryhmähoitoa. Kannattaa mennä sinne Uniliiton sivuille, katsoa sieltä kalenterista, mitä se CPTI-ryhmähoito on. Ja sitten tietysti on yksityiset tahot, esimerkiksi terveystalo, niin tarjoaa myös CPT-hoitoa ryhmissä tai yksilölle. Eli ei sitä hoitoa tiedän, että ei varsinkaan tätä yksilöhoitoa ihan hirveästi saatavilla, mutta ainakin voisi aloittaa ja kokeilla ehkä siitä ryhmähoidosta. Uniliitolla se on 30 6 kertaa, se ei mikään edes hirveän kallis ole.